sinäkin joudut valitsemaan seuraamaan Jeesusta. Silloin siitä tulee hyvä. Kannattaa nyt tässäkin asiassa seurata Jeesusta. Ja he päättivät palata sitten. Tämä Anoppi sai nämä miniensä lähtemään mukanaan. Ja palaamaan tänne, lähtemään matkalle kohden Israelin maata. Ja he lähtivät luonnollisesti, mutta se huomatkaa, että minkälainen nainen tämä Naomi oli. Hänen on täytynyt kuitenkin olla. Kaiken tuon kauheuden keskellä hän on säilyttänyt jotakin, että hän sai pakana tytöt lähtemään mukaansa. Pakana, ei uskovat tytöt lähtemään mukaansa. Eli hänen sisällään oli säilynyt usko Jumalaan. Ja usko ja luottamus Jumalan huolenpitoon. Hän sai heidät lähtemään matkalle. Mutta nyt me tullaan siihen kaikkein tärkeimpään kohtaan. On eri asia lähteä matkalle ja päästä perille. Ja monet lähtevät matkalle. Ja sä oot ehkä voinut lähteä matkalle jossain mielessä hengellisestikin. Olet lähtenyt jollekin matkalle. Ja kuitenkaan sä et ole saapunut perille. Sä et ole mennyt loppuun asti sitä tietä. Ja tämä on se kysymys, jonka Jumala laski mun sydämelleni erikoisesti. Sanoi, että tämä aika, mitä me tänä päivänä eletään, on aika, jolloin meitä kutsutaan kulkemaan loppuun asti se tie, jonka Jumala on meille tarkoittanut. Ja se ongelma, minkä takia me emme kulje tietä loppuun asti, vaikka me lähdemme alkuun, me lähdemme matkaan Herran kanssa. Ja on ihana kokous, tulee hengen läsnäolo. Herra, minä annan sinulle koko elämäni, tee mitä ikinä sinä tahdot. Ja kun Jumala johtaa sinut tekemään jotakin, kysyy sinulta, asettaa tilanteen, jossa sinun lihasi panee vastaan. Jossa sä päädyt vaikka seurakunnan siivoojaksi. Kun sinä ajattelet, että sinä olet se suuri maailman evankelista. Tai kun sinä ajattelet, että sinulla on ihmeellinen sanoma sydämessäsi. Ja sinä kaadat kahvia vain. Joka sunnuntai. Tai jotain muuta vastaavaa eri seurakunnissa. Meillä ei ole joka sunnuntai kahvia. Että, siitä olemme vapauttaneet sisaret, ettei tarvitse aina pakkokahvia olla. Niin Jumala haluaa, mistä meidän uskossa pohjimmiltaan on kysymys. Jos sinulla on näky, jos sinulla on kutsu, jos sä tänä päivänä olet sellaisessa tilanteessa mietit, että mitä Herra minä teen, että mä oon kyllästynyt kiertämään kehää. Mä oon kyllästynyt siihen, että mun elämässä ei tapahdu mitään, toiset menee eteenpäin, toisten elämä muuttuu, niiden näyt toteutuu, minun näky ei toteutu, niin tämä päivä on sinun mahdollisuutesi silloin. Koska silloin sä voit tulla siihen paikkaan, ja sä saat avaimen nyt, joka tulee olemaan se tie. Tämä avain toimii takuu varmasti, mutta se ei ole pika-avain. Mutta tämä avain toimii, minkä mä teille nyt tulen sanomaan, joka Ruutin elämästä oli näkyvin. Se ei ole pika-avain. Pika-avaimet eivät toimi, mutta Jumalan avaimet toimivat. Periaatteet toimivat. Ja tämä avain on se, että kun tuli ratkaisun aika, jolloin nämä kaksi tyttöä joutuvat todella päättämään sen, seuraavatko he Naomia sinne Israelin maahan takaisin. Siitä huolimatta, että heillä ei ollut minkäänlaisia mahdollisuuksia saada miehiä sieltä. Heillä ei ollut minkäänlaisia mahdollisuuksia saada juutalaisista miehiä, koska juutalaisen lain mukaan oli kielletty menemästä pakanatyttöjen kanssa naimisiin vanhan testamentin kirjoitusten mukaan. Heillä ei ollut mahdollisuus saada miestä, heillä ei ollut mahdollisuus saada lapsia, heillä ei ollut tulevaisuutta siellä maassa. He olivat leskiä vielä sen lisäksi, ja juutalaisen lain mukaan leskille sai tehdä mitä vaan, varsinkin jos he olivat pakanoita. Kuka tahansa saattoi tehdä heille mitä vaan, ja laki ei sanonut mitään. He olivat täysin suojattomassa ja turvattomassa asemassa, ja kun tuli todellisen paikan ratkaisutilanne, lähdettekö te? Ja monien kohdalla tänä päivänä on tämä ratkaisutilanne. Kuljetko sä tämän tien kuitenkin? Kuljetko sä tämän tien? Ja seuraatko minua? Seuraatko Jeesusta ja Jumalan? Ja minä aikana tahansa sinulle on tullut selvästi ja kirkkaasti. Sä oot hengessäsi sen saanut, mutta olosuhteet ei ole näyttäneet sen toteutumista mahdollistavan.
Olosuhteet on noussut vastaan. Tämä on se kaikkein kinkkisin juttu, minkä takia moni kutsumus ei toteudu. Ja nyt tänä päivänä Jumala haluaa ottaa tämän asian esille, että tässä on selvä tie. Selvä tie, miten sen ylitse pääsee. Ja nämä 2 tyttöä, Orpa ja Ruut, joutuivat ratkaisun paikan eteen, mitä tehdä. Takana on yksinäisyys ja edessä on tuntematon tulevaisuus, jossa voi mitä tahansa tapahtua, eikä mitään ole luvattu. Tiedätkö, minun kokemus on se, kun Jumala antaa näyn ja ilmestyksen ja lupauksen tulevasta, hän ei koskaan anna sinulle sellaisia 100% takuita siitä, että se tulee toteutumaan, koska se on uskon vaellus. Vaikka hän sanoo sinulle, antaa profeetallisen sanan sisimpään, henkeen tai mitä kautta se tuleekin, mutta se on aina uskon vaellus. Aina on mahdollista, että jotakin minä olen ymmärtänyt väärin, minä olen kuullut väärin. Se on uskon vaellus tai tällaista. Ja monet eivät mene eteenpäin sen takia, koska he ajattelevat, että minun täytyy saada se mustaa valkoisella lakituvan läpi käyneenä dokumenttina Jumalalta, että takuu varmasti se näin käy. Eihän se ole uskoa. Kehen sinä luotat? Näkyvään vai Jumalan uskollisuuteen? Minä luotan Jumalan uskollisuuteen. Se on se, mihin minä luotan. Jumalan uskollisuus on se, minkä varassa me menemme. Hänen luonteeseensa, minkälainen hän on. Eikä se, että antaako hän joka mutkassa siunauksen. Ja takaako hän sen, ettei mitään ongelmia tule. Mä voin oman kokemuksen perusteella sanoa, että mitä suurempi kutsumus, sitä enemmän ongelmia. Eikö se ole ihana kuulla kutsumuksesta? Tämä on totuus. Mitä suurempi kutsumus, sitä enemmän siinä on taisteluja ja ongelmia. Ja monet jättävät ensimmäisen taistelun tullen, niin ei se ollutkaan Herrasta. Mitä suurempi kutsumus, sitä suurempi taistelu. Mitä suurempi voitto. Halleluja. Ja kun tuli ratkaisun paikka näiden tyttöjen kohdalla, niin silloin tuli näkyviin se, mitä heissä oli. Ja kriisitilanteissa tulee kaikissa meissä näkyviin, mitä meissä on oikeasti. Nimittäin Jumala ei koskaan pakoita ketään seuraamaan itseään, eikä pakoita ketään toteuttamaan tahtoansa, eikä pakoita sinua ottamaan ja minua ottamaan vastaan kutsumustaan. Sitä kutsumusta, minkä hän meille tarjoaa. Jumala ei pakoita sitä kenellekään. Se annetaan vapaaehtoisena, koska vain vapaaehtoiset, Jeesuskin sanoi, sinun tahtosi on Jumala, niin minä teen mielelläni, hän sanoi sanassa. Tässä se ydin on. Jumala ei pakota, että no minä teen, kun se on nyt Jumalan tahto. Se on väärä asenne. Ja nämä 2 tyttöä joutuivat ratkaisun paikkeet. Ja tämä nainen, heidän anoppinsa antoi heille valinnan. Haluatteko? Menkää pois. Ette te saa Juudassa mitään hyötyä. Palatkaa Moabiin. Se on teille parempi. Siellä te saatte miehet. Hän sanoi näin. Ja useamman kerran sanoi. Ja toinen näistä tytöistä nimeltä Orpa, niin hän alkoi ajatella. Niin kuin monesti nykyään sanotaan, mä aloin niin kuin oikeastaan vähän järjen kautta miettiä sitä asiaa. Mun kokemus on, jos mä olisin miettinyt järjellä niitä juttuja, mitä me ollaan Eskon kanssa tehty ja mitä mä oon yksin tehnyt, yksikään niistä ei olisi tapahtunut. Ne oli järjettömiä alusta lähtien. Ne oli alusta loppuun hullun hommaa. Mutta Jumala siunasi ne jutut, ajatelkaa. Jumala siunaa uskon askeleet. Sen, jos me Herran tähden teemme jotakin, emme saadaksemme siitä jotakin, vaan Jeesuksen tähden me teemme jotakin. Siellä meidän sisimpämme ja henkemme sanoo, että Herra, sinun tähtesi minä haluan tämän tehdä. Ja sen takia, kun on nähnyt näitä hullun hommia, niin sitä tulee pysyvästi vähän hulluksi sitten. Koska ne on aivan ihania sitten, kun Jumala loppuviimeksi tulee läpi siellä ja me näemme hänen kätensä sitten ja hänen siunauksensa. Mutta hän ei tule tämmöisenä pika-Jumalana, joka tulee heti seuraavassa mutkassa. Minä antaudun Herralle ja huomispäivänä se ihana asia, jota minä odotan tapahtuu. Se ei tule näin, vaan siinä on tie. Ja tästä on nyt kysymys. Ja toinen näistä tytöistä alkoi käyttää järkeänsä. Ja hän rupesi ajattelemaan, että ei kannata oikein lähteä sinne Juudenmaahan, kun siellä on aika huonoja odotettavissa, että mä nyt kuitenkin lähden sitten takaisin. Ja hänen
nimensä, tämän tytön nimi,